Wie geht es? Ja. Ollaan saavuttu Münchenin, aika sateinen keli täällä ja tästä lähdetään pikkuhiljaa ajamaan sitten kohti Lienzia ja Itävaltaa ja edessä on Dolomiitten laukka. Aika rankka viikonloppu. Pitäisi tänä illalla vielä vetää jo pientä sprinttiä jollain kiemuran radalla ja huomenna 42 vertsaa ja sitten vielä 42 vapaallakin, että ja korkealla hiihetään 1500. Nyt taas testataan, että miten tuo kunto kestää multsiurakointia. Viimeinen kerros oli ihan pihalla ja kaatutin käydämään, kun luistuu tekniikka on niin huono. Täytyy sanoa, että tällaisia pitää olla, että tää oli tosi huono. The weather was a little bit, you know, it was a little bit icy there. Yeah. It was raining sometimes. Yeah, it is. That was good. Okay, bye. It was strong. Sorry, man. No cheers. Yeah, you know, in icy part. Hur gick det? Bra. Congratulations. Yeah, thank you. How was your race? It was really hard. I had no grip on my feet, so yeah, it was really difficult to go. Yeah. Was there a bunch of atomic bombs? On the ski next to me. On rankka ja korkeudessa nää tää maasta. Huh. Mitä fiiliks? No, ihan jees. Vähän jännittää. Tsemppiä!
Forza, forza! Riccia, riccia! 6-2-6! Le chiede la norma, 6-2-7, incendio! Sì, sì! Allee, allee! Allee, forza, eh! Piana, vero! Laitetaan sitten päälle tuo urheilujuo. Ei ihan pyripintan pillan kanssa sinne asti. No niin. We're ready to drink. No niin. Nyt taitaa tulla Eskolta väliaikatieto. No päivä. Joo, onko monta naista siinä? Kuuluu, onko monta naista siinä samassa nipussa? Joo, 5 naista. Joo, näyttääkö, että suksi pelaisi? Hyvä. Hienoa, me valmistaudutaan täällä. Joo, kyllä, moi. Joo, eli siellä joku 5 naisen letka, jossa Sini on 4. Onko 6 sekuntia keulaa? Aha. Et siinä on semmonen, mut kaikki on hyvin. Juotot onnistu ja seuraavaan tässä. Riitta-Liisa oli siinä välissä ja sitten Riitta-Liisa tuli yksi tai kaksi miestä ja sitten. Joo, mä luulin, että sä tunnistat ne naiset. Siinä oli vain yksi venäläinen eellä. Jännityksellä seuraamassa. Pitäisikö me ei mennä tuota kautta kiertää? Jäi ne väliajat tai sijoitus jäi huutamatta Sinille, mutta, mutta ei voi mitään. Joo, oot se ensimmäiset naiset. Kolmas oot! Ritu toinen! Mikrofon. Gern und jetzt wird der Abgeordnete zum Tiroler Landtag. Ja. Meine Damen und Herren, Applaus für die Sieg. Onneksi olkoon, Ritu, voitit tänään täällä Dolomiten lauseella. Kiitos. Miltä matkan aikana tuntui? No, se oli sellaista seurailua, että mä olin porukan jätkeenä. Ja sitten kun lähdettiin tuosta viimeistä kierrosta, tai tuota kasia hiihtää, niin sitten sitten rupesi tuntua todellakin helpolta, mutta kun oli niin kaitainen latu ja ei nähnyt mitään, satoi lunta ja oli sumua, niin minäkin lensin polvilleen välissä ja sitten tytöt lähti kiertämään mua, ne lensi toiselta puolen polville, että se oli tosi kaitainen ura, mitä pystyi seuraamaan tänään, että hankalat olosuhteet. Ei ole väsynyt olo, on enemmän sarvi. Ei ole hirvupirteinen. Ei, mä oon päässyt. Moneskohan mä olin? Mutta se oli kolmas. En voinut olla. Oli varmaan 6 tai jotain. Oliko niin? Oli. Vaikka kuinka siinä letkassa oli 5 naista ehkä. Siinä oli me oltiin koko ajan naisten kanssa. Et voi olla 5 tai 6. Ehkä. Montakohan täällä palkitaan? Kolmella ainakin rahat. Me ei tiedä miten suojumista otetaan. Ei, mutta kun sitä suihkuu ja syömään ja kotiin.